Tervetuloa kaikki sydämellisesti sekä itseni että edustamani organisaation puolesta plus Sovittelu ry:n puolesta. Eli me järjestetään tämä yhteistyössä THL ja Sovittelu ry, tämä hieno seminaari. Ja me olemme saaneet tänne yli 400 ilmoittautunutta. 420 taisi olla tuo viimeisin tieto. Ja se, voin ehkä jopa sanoa, että ylitti odotukset, vaikka Mikkeli onkin merkittävä kaupunki, mutta kuten tiedetään, niin Suomen poikkisuuntainen liikenne on joskus hieman haastavaa. Joten ollaan erittäin tyytyväisiä tähän aktiivisuuteen, mitä te osoitatte. Ja sovitteluhan koko ajan vaan saa yhä enemmän ja enemmän huomiota meidän yhteiskunnassa, joten siinäkin mielessä on niin kuin, sekin varmaan selittää sitä, että miten te olette tänne matkustaneet ja viikonloppuna haluatte käyttää tämän yhteisen hienon asian eteen. Ja tervetuloa myös te sinne, jotka striimauksen päässä seuraatte tätä ohjelmaa. Eli meitä on siis todellisuudessa vielä paljon enemmän kuin mitä tässä tilassa näkyy. Ja joitakin tällaisia käytännön huomioita. No ensinnäkin tästä vielä seminaariteemoista tänä vuonna. Eli tämä on samalla Sovittelu ry:n 30-vuotisjuhlaseminaari, ja sitten meillä on teemana sovittelun kehitysnäkymät sekä Suomessa että kansainvälisesti. Me olemme saaneet tänne merkittävän kansainvälisen tason puhujan, sovittelun Eurooppa-foorumin puheenjohtaja Tim Chapmanin, ja hän tänä iltapäivällä pitää oman alustuksensa ja workshopinsa. Ja siihen semmoinen käytännön huomio, että hänen esityksensä on englanniksi, mutta me olemme kääntäneet ne diat suomeksi. Ja ne diat te näette sitten suomeksi. Ja osa hänen esityksestään on printattu paperille, joka on tuossa aulassa. Että osa niistä teksteistä oli semmoisia, että me ei voitu niitä suoraan upottaa niihin dioihin. Ja tästä striimauksesta se kattaa nämä plenaaryt, eli nämä täysistunnot. Eli jossa me ollaan kaikki koolla. Ja ne workshopit ei kuulu siihen striimaukseen. Eli ne, jotka on sille videon päässä, niin tiedoksi, että teidän osalta päivä päättyy siis siihen Tim Chapmanin luentoon. Ja meidän ministeri Krista Kiuru ei päässyt tänään henkilökohtaisesti paikalle, mutta hän arvostaa tätä meidän toimintaa kuitenkin niin paljon, että oli valmistellut tänne puheen, jonka meille tulee nyt lukemaan tuomari Ismo Kovanen.